Mikä on ensi-iltaviikon fiilis? Hyvä. Entä odotukset ensi-illasta? Riemukas. Millainen tästä näytelmästä tuli visioon verrattuna? Loistava. Mistä Varia Paratiisissa kertoo? Rakkaudesta. Mitä haluat tällä näytelmällä sanoa? Välitetään. Pidetään toisesta huolta. Millainen tämän työryhmä on ollut? Loistava. Mikä on sun mielestä parasta tässä Varia Paratiisissa näytelmässä? Se katse, miten ihmistä katsotaan tässä esityksessä. Entä miksi oululaisten kannattaisi tulla katsomaan tämän näytelmän? Tämä on hauska, koskettava, kaunis ja erittäin verevä tarina.